tervetuloa Suomen sijoittajakansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin. Ja tällä puolella meidän Siltasaari 10 Pool Studiota tuttuun tapaan meikäläinen eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieressä istuu Teemu liila. Ja pöydän toisella puolella on varmaan monelle sijoittajafanaatikolle ja treidaajalle tuttu naama, eli Tuomas Tuominen. Tervetuloa sijoituskästiin. Kiitos. Tämä kutsu tuli vähän puskista. Mä olin sillä lailla, että että teillä on niin kuin jotain oikeat tyyppejä käynyt vieraana <sum> siis meikä tuli yhtäkkiä tänne, mutta siisti olla, koska mä en ikinä ollut vieraana ikinä missään podissa. Niin Totta, me ihmeteltiin tässä ennen jakso alkuun. Nyt Tuomakselle kutsuu, koska Tuomas todellakin on ansainnut sen. Kyllä. Ja Kiitos. Lähdetään lämpäkyssäreiden voimin liikkeelle. Ja ihan ensimmäisenä tällainen, että mistä sun niinku taustat tähän treidaamiseen on Oikein alun perin lähtenyt, koska mä muistan, että sä sijoitit enemmän fundamenttipohjalla vielä joskus. Joo, mä tota, olen sijoittanut jo niin kuin aktiivisemmin, siis, tai että oon ollut oikeasti kiinnostunut sijoittamisesta noin 10 vuotta. Ja se lähti siitä, että mulla oli siis vanhemmat tehnyt silloin jonkun ihan pienen random salkun, että siellä oli tyyli nämä perus Suomi-osakkeet, siellä oli Elisa ja Nokia ja Sampo, mitä näitä nyt on, hmm. niin kuin muutamia kappaleita. Sillä että se oli joku tyli muutaman tonnin arvoinen salkku. Mä en oikein tiedä, mitä sillä piti tehdä, mä vaan annoin se olla. Katoin, että tulee osinko, aika siisti juttu. Ne. Ja sitten tota, mulla yksi kaveri oli siis kiinnostunut sijoittamisesta, ja sitten vähän niin kuin sitä kautta sillä että hei, että et vähän siistiä, että tehdä sun niin puolesta töitä. että et mun ei tarvitse itse välttämättä käydä niin paljon töissä tai ollenkaan töissä niin kuin parhaassa tapauksessa. Ja sitten kiinnostui enemmän, ja, ja tota, sitten se ehkä lähti ensin jostain indeksisijoittamisesta, mutta sen jälkeen sitten evoluution kautta tota, osinkosijoittamiseen, koska sit sieltä saa niinku oikeasti rahaa. Joo. Ja sit, tota, sitä kautta vaan niinku koko ajan aktiivisemmaksi ja aktiivisemmaksi sitä myöten, kun kiinnostuu enemmän ja enemmän markkinasta. Onko osingot ilmanen lounas? Ei ne taida olla. <laughs> no kyllä ne siis siinä mielessä on. Tai siis sillä jos miettii, että sä laitat rahaa sisään jonnekin ja se tulee rahaa backiin. Siis sillä niin kuin, ei voi sanoa sata varmasti. Mutta sillä että jos laitat johonkin se tällaiseen joku sampo, mikä on maksanut osinkoja ties kuinka kauan ja kasvattaa osinkoa. Mm. Onko se itse asiassa ainut Suomen osinko aristokraatti. Voi tai... olla, mä en tiedä katkaisiko se koronavuonna, mutta jos se Joo. niin kuin oikaisee siitä. Niin, niin, laitaa. niin, niin. niin. niin sit kyllä se niin kuin siinä mielessä on, että okei, riippuu millaisen summan laitat, jos laitat huntia niin siitä ei välttämättä lounasta saa. Sellainen safety kassavirta. Jep. Jep. niin, Tätä, se osinko, olisi hyvä. Tota, moni varmaan tietää sun Traders Clubista ja siellä itse asiassa juttua että olisi pitänyt hommassa että oli semmoinen sijoituskesti minkä sä olisit heittää, niin kuin monta kertaa sun pitää ennen nauhoituksia niin heittää sen, ennen kuin se oikeasti osuu siihen kameraan? No silloin alkuun me tehtiin sitä vielä, että joka jakso loppui että mä viskasin vielä sen lätsän niin. sinne, mutta tota, kyllä niin aina muutama kerta. Ja kyllähän se on vähän semmoista Hollywood-taikaa, että sen kun heittää siihen, Hei, jos se edes peittää se frame missään vaiheessa, no. niin voi <laughs> pistää leikkauksen <laughs> sitten. Et ei se ihan tota, niin hienosti mene. Ja se intro, niin sehän on nauhoitettu silloin joskus back in the days muutama vuosi sitten. Niin... Aa, niin, niin ei tarvitse joka, joka kerta. kerta heittää uudestaan. Joo, joo. Tota, Tradeauksissa tapahtuu aika paljon niin onnistumisia ja epäonnistumisia, niin jos lähdetään posin kautta, niin mikä on ollut paras trade, minkä sä oot ikinä tehnyt? Voidaan varmaan graafeillakin katsoa kohta, että millain meni, mutta tota, öö, mä tein tuossa ihan siis niin kuin viime vuoden lopulla tuli niin paras prosentuaalinen tuotto yhteen trade, se oli tuhat pinnaa Oho. niin semmoisella tota, siinä oli totta kai aika äreä vipu, että ei semmoiseen tota, tuottoon pääse ihan semmoisella millään lussuttelutuotteella, mutta tota, Uh, se on niinku ehkä prosentuaalisesti kovin uh, euromääräisesti, niin ollut ehkä jotain tämmöisiä arbitraaseja tai tällaisia, että on tehty joku ostotarjous tullut jostain firmasta ja sitten siellä on kumminkin mm. se joku yksi pinna tai kaksi pinnaa, mikä siinä on kumminkin sen, sen hetkiseen hintaan versus mm. sit se ostotarjoushinta ja sitten lämäsee sinne jonkun niin kuin ison potin ja sitten toivoo parasta ja pelkää pahinta. Että mm. et, et sitten tota, sieltä on saanut ehkä euromääräisesti niin kuin isoimpia, että sitten ne on sellainen mukamas arveja, mitkä on heittänyt tulille, mutta tota, on nekin kusahtanut välillä. <coughs> no. <coughs> Onko sinulla, kuitenkin käytät varmaan jotain stop lossia noissa, koska toi voi olla tosi vaarallinen, jos se ostotarjous vedetäänkin pois ja sitten se tulee se niin kurssidroppa oikeasti ihan kunnolla siellä. Niin no noissa on ehkä just se, että et siinä pitää ollakin sillä hereillä, että et mä en ole ikinä varmaan varsinaisesti käyttänyt noissa jossain noissa keisseissä. Niin kuin stoppari, mikä on vähän tyhmää, <laughs> mutta, mutta tota, kyllä se niin kuin periaatteessa olisi fiksu. on totta kai vähän se, että sit jos se lähtee joku tuommoinenkin tilanne, että, että siellä on se ostotarjous jo pistetty sisään ja sen jälkeen tuleekin se iso droppi sen takia, että kun se vedetään pois se ostotarjous, niin se saattaa sitten lävähtää niin kovaa alaspäin, että se stoppari kai tavallaan ei tavallaan mukaan siihen. Jo, et, niin, niin. Et sen takia siinä ehkä myös kannattaa sijoittaa itse olla hereillä. No mikä on niin kuin yksittäisistä treideistä, kaikista paskin, mikä nyt niinku, onko sinulla mielessä jotain tiettyä? No siis tulee tehty koko ajan, siis semmoisia tietysti se pieniä, mutta onneksi niistä toivon mukaan sitten oppisi myös jotain. Mutta semmoinen, minkä mä tiedän, että on euromääräisesti ollut niinku kehnoin, on se, että ää, mä laitoin tällaisen niinku yrityslainaan, sen pitää olla tosi selvä keissi. Ja sitten ja, siinä oli sillä että se että se tota, firma oli, niinku, meni tosi hyvin niinku siinä hetkessä ja se oli tämmöinen tappiota tekevä tekkifirma tyyppinen, tyyppinen tota, pulju ja sitten siihen niinku, oli mahis pistää niinku, tämmöinen yrityslainahomma, että sä annat sinne massia X määrää ja sitten sä saat sieltä, tuliko siitä joku yli kahdeksan pinnaa niin kuin korkotuottoa. Mä ajattelin, että hei, on ihan jees ja sitten tota, siinä oli myös se, että jos ja kun sä oot ollut siinä lainanantokierroksen mukana, niin siinä olisi myös sit päästä ipoon mm. tota, niinku halvalla mukaan, jos ja kun he pääsevät sitten niinku listautu pörssiin. Ja sitten siinä oli just, että muutama vuoden säteellä, niin he pyrkii pörssiin ja diipadaapa ja dippadai. Ja sitten loppujen lopuksi niin meni konkkaan se firma. Ja sitten se okay. oli sellainen, sillä että mä laitoin siihen tyyliin joku 20 tonnia kiinni. Ja sitten olisiko se ollut niin, että sieltä ehkä 5 tonnia ehti tulla niitä, niinku sitä lainaa backiisiin niinku parin kolmen mm. vuoden aikana. Ja sitten se niinku loppusumma, niin se sit meni vähän niin munilleen. Et no, se on ehkä kuin niinku euromääräisesti huonoin, huonoin tuommoinen veivi, mitä tullut tehtyä. Et se oli vähän tyhmää muutenkin, että se oli aika iso osa kumminkin niinku koko sijoitusvarallisuudesta, mitä itsellä on, niin, niin, se oli ehkä virheet joo. laittaa liian ison potin Mutta olisi voinut mennä huonommin kuitenkin, jos firma menee konkurssiin, niin jos olet oot niin lainanantaja vs. sijoittaja, niin lainanantaja kuitenkin ekana siinä nokkimisjärjestyksessä, niin et, et se et, et olisi voinut olla vielä huonommassa asemassa siinä tilanteessa. Ja periaatteessa joo, jälleen. mutta ei me ei me kyllä kukaan taidettu hirveästi mitään sieltä saada. Okay. se, se meni kyllä niin, niin, niin se pulju sitten, että tota, joo, joo. ei sieltä tullut mitään sitten enää sen jälkeen. Virhe stopit, Kyllä. Ehdottomasti. Me ollaan tota, tässä sijoituskästissä, kun me saadaan paljon niin sparrailla meitä kokeneimpien kavereiden kanssa, niin musta tuntuu, että me ollaan opittu ihan sikana ja se on niinku, yksi magemista hommista tässä. Ja sulki Traders Clubin kautta, niin oot päässyt Lepikon aika paljon sparrailemaan ja, ja kaveri ilmeisesti tietää aika paljon tradeauksia liittyen, niin kuinka paljon sä oot niinku, kehittynyt sen sarjan tekemisen aikana? Tia helvetisti, siis todella paljon. Mulla oli sillä että mä, mä en uskonut esimerkiksi vaikka tekniseen analyysiin vielä ennen kuin, niin kuin Jukka tuli silloin Nordnetille töihin, silloin muutama vuosi sitten, nythän hän ei enää ole, tekee enemmän vaikuttaja niin tavallaan vaikuttaa ja kautta, mutta silloin mä olin ehkä enemmän just lukenut just Paasin niin blogeja, että kustannustehokkaat etf indeksirahastot ja mä olin itsekin niin oli niin siinä, ja olen edelleenkin siinä, koska se on niinku no-brainer siinä mielessä, ja sitten sen jälkeen tutustunut Oksaharjun teksteihin ja juttuihin, ja ylipäätään, ja niin osakepoimintaan. ja sitten Jukka tuli, että joo, joo, että alki voi tehdä niin kuin rahaa. Mä olin vähän sellainen, että hetkonen, mit, mit, siis että sä katsot jotain käppyröitä niin kuin, ja viivoi tuolla, että miten, miten tämä, niin että eihän, ei tätä voi todentaa, että tämä on, ei ole todistettu ja treidaat häviä ja kaikki tämä tämän tyyppinen, mutta kyllä sitten Jukka näytti, että se voi toimia ja kyllähän siis on ihmisiä, jotka tradeaa kumminkin ja elää sillä, niin, niin sitten mm. mä kiinnostuin ja sitten kun sitä on opiskellut ja opetellut ja katsonut, niin kyllä mä veikkaan, että on ainakin keskivertoa niin paremmin osaan katsoa kuin joku se, mikä ei ole ehkä niin perehtynyt. Se on siistiä. Mä siis silloin, se ei ollut ihanteja teidän alkuvaihetta, mutta joskus vuonna 2020 siis voi olla, että mä katsoin niin puolitoista vuotta putkeen jokaisen jakson. Ja mä niin näin sen sun että se oli aluksi se, että sä vaan haastattelit Jukkaa. Mä en muista, oliko teillä heti molempien salkkuja. Ei tainnut olla salkkukatsausta, mutta, mutta se tavallaan siirtymä, että eka kerta, kun sä näytit omaa salkkuu siellä, viiva se, että mitä se on niin kuin tänä päivänä, niin kyllähän se sun strategia on ihan silmin nähden muuttunut. Ja se, että nykyään saannat oikeasti loistavia näkemyksiä ja oppeja siellä myös. että Se on muuttunut se vuoropuhelu mun mielestä sellaiseksi, että nyt se on keskustelu. Aluksi oli, että Jukkaa haastateltiin. Ja se on oikeasti tosi kiva. Niin kuin mekin ollaan Kevinin kanssa opittu, mitä Kevin sanoi ihan törkeästi mm. tämän aikana. Kyllä hypätään nyt vielä pureksi tuota, niin itse treidaamista ja lähdetään siitä, että kannattaako se treidaaminen. Me kaivettiin vähän tuosta dataa, jotka oli vähän risteäviä, mutta ehkä niin suurimmassa osassa oli tällainen luku, että noin 10 prosenttia vaan ja voitolliseksi treidatessa, niin mitä mieltä sä tästä, että kannattaako treidata ollenkaan? Kannattaako treidata ollenkaan? Joo, miksi ei? Tai siis sillain, että se on vähän sillä että kun mä itse niin tykkään, mulle ehkä tuo treidaaminen ja tämä tekninen analyysi, mä oon ehkä sen takia niin kiinnostunut ja halunnut sitä opiskella ja ihmetellä. Ihan vaan siitä syystä, että mä oon visuaalinen tyyppi. Mulla on jotenkin miellyttävämpää katsoa noita graafeja ja liukuvia keskiarvoja ja pyrkii niin hahmottaa erilaisia kuvioita ja kuvia siellä, kun se, että mä lukisin jotain niin tuloskertomuksia niin. ja mm. excelöisin jotain B-lukuja ja muuta. Mä en, mä en niin ihmisenä vaan hirveästi nautisi siitä niin minkä takia ihmisen ei pitäisi tehdä jotain, mistä hän nauttii. Niin, Se on totta kai vähän silloin, että, että, että niin kuin sanotaan aina, että kaikki treilerit häviää, pitkä juoksus ja kyllä varmaan suurin osa häviikin en mä niin sitä väitä. Mutta sitten taas toisaalta, joskus se vähän pöliä sanoa, että, että ei kannata ollenkaan tehdä, niin mun mielestä se on kyllä vähän pöliää. Niin. Tai siis sillään, että, että, se on vähän sama kuin se, että sanoisit, että älä pelaa fudista, kun ei, sut, ei voi tulla ammattilaista. Niin no just näin, tai sitten sama, että niinku, eihän os osakepoimintakaan ole kannattavaa, niin kuin jos miettii sitä, että verrataan indeksiin siihen, että sä voisit sijoittaa indeksirahastoon, niin suurin osa osakepoimijoista kulujen ja verojen jälkeen hävii kuitenkin indeksille mutta silti me tehdään sitä, koska se on meille valtavan iso oppi ja me hyödytään siitä oikeasti niin kuin monella tapaa. Mutta toisaalta tässä tulee sitten se, että osakkeiden poimintakin on plussumma peli, mm. että voiko sä olla huono siinä, se ikään kuin etät rahaa pöydälle, niin sä kuitenkin teet fyrkkaa, ellei se on niin tosi huono siinä, mutta ainakin jos sä kuuntelet sijoituskästiin, niin sä et ole. Mm. Mutta kun on vähän niin kuin miinussumma peli, koska se usein teet niin paljon kauppaa, että sitten tavallaan se yhtiö ei, tuottaa sulle lisäarvoa, vaan sitten sä vaan maksat niitä juttuja, niin siitä ehkä tulee se logiikka, että kannattaako treidata vai ei. Mutta voiko sitä miettiä silleen, että vähän niin kuin jos mä vaikka käyn salilla tai pelaan koripalloa, ja mä maksan siitä niin maksua, niin voiko sä miettiä, että treidata on harrastus, mistä sä ehkä sitten maksat? Kyllä se ainakin mulle on harrastus. Mä en elä treidaamisella. Ja siinä ehkä just se, että miten sä määrittelet treidaajan tai voitollisen treidaajan ensinnäkään. Että onko se se, että hän elää sillä, että se tekee niin paljon massi onko se joku kattohuoneisto tuolla ja ihan helvetisti autoja. Se ja se on niinku tosi leveitä elämää? Vai onko se sitä, että hän vaan nyt harrastelee ja tekee, se joku 20 euroa kuussa tyyliin tili tai jotain? onko se voitollinen treidaaja silloin? Mun mielestä se on voitollinen treidaaja silloin, mutta onko se niinku järkevää? Jos hän nauttii siitä, niin miksei, se, se, se olisi järkevää? Et mm -hmm. Siinä mielessä niin ehkä just se sun niin. kysymys oli just se, että mikä se nyt olikaan? se, on vähän niin kuin, että <laughs> niin et kun sä maksat sun harrastuksista, niin, niin samalla jos sä oot huono trader, mutta se on siistiä, niin se on vähän niin kuin harrasta. Just Näin. Kyllä. Just nää point. ja ennen kuin mennään nyt parhaiden työkalujen kimppuun, niin tähän väliin kaupallinen tiedote rakkaalta yhteistyökumppanilta Arnilta. Ja tuttuun tapaan meitsillä kä kädessä Arnin XO Eben kello ja, ja. Kevinillä Atlas Eben kello. Ja miksi me näistä tosi paljon, niin että ne käytetään Suomalaisten designia, se on tämmöinen make-skandinaavinen suomalainen design, ja tässä käytetään aitoi luonnon materiaaleja. Jotenkin ei tule semmoinen, että se on semmoinen heiluva niin muoviranneke, vaan että se tuntuu oikeasti niin laadukkaalta ja se näyttää makeelta Ja Tuomas, sulla ei ole Arnin kelloa ranteessa, mutta ei. koska me ollaan sijoituskästissä, niin asia pitää korjata, joten me halutaan lahjoittaa sulle. Ei jummi. Oikeasti? Äh, äh. Kyllä. Tuleeko täältä joku semmoinen vieteriukko? Tai ei. <tum> Joo, Okei, nice. Asia, Koska Aika maht koma. mahtava saada tänne jakamaan sun osaamista ja kokemusta, niin tota, kiitoksena siitä, niin se on Atlas Eben, Arnin puukello. Aivan loistava, Tajuut, kiitoksia. Se pääsit Kevinin tiimiin. Niin, meillä on samanlaiset kellot nyt sitten ranteissa. Yes. hyvä. Kannatti tulla käymään. Kannattaa tulla käymään, käymään <tum> sijoituskestissä. Kiitoksia paljon. Joo, ja kiitos totta kai Arnille, Arnille yhteistyökumppanuudesta. Kevin tästä tulevaisuudesta, moro. Me unohdettiin sanoa, että me hommattiin teille koodi, eli sijoitus 15 koodilla saatte Arnin tuotteista 15 prosentin alennuksen, eli ottakaa haltuun. Mutta nyt typätään työkaluihin tai sellaisiin juttuihin, että niinku ikään kuin metodeihin, mitä sä käytät reidaamisessa, niin haluatko se nyt droppaa meidän kuuntelijoille ja myös TikTok-live-kuuntelijoille niinku top kolme parasta juttua, lempijuttua, mitä sä hyödynnät reidaamisessa? Ehkä kannattaa lähteä myös ihan niin kuin perusteista liikkeelle, että jos, jos haluaa niin kuin lähteä mm, tai on kiinnostunut niin kuin treidaamisesta. Et, et sä, treidaamisessa sä periaatteessa yrität löytää tukia niin tuki- ja vastustasoja, mistä se hinta mahdollisesti ottaa jonkinnäköistä reaktioa. Ja sit graafeilla, en tiedä kuinka hyvin näkyy tuonne, mutta et jos, jos audiotyypeille selvennetään, niin meillä on nyt tuolla tota, äh, liukuvia keskiarvoja tuolla graafeilla. Siellä on 50 liukuva ja 200 liukuva, eli se tarkoittaa sitä, että tuo 50 liukuva laskee 50 viimeisintä, tällä hetkellä noin päiväkynttilöitä, niin 50 viimeisimmän päivän keskiarvon ja sitten se nakuttaa sitä viivaa sen mukaan. Okay. Ja teknisessä analyysissä niin kaikki niinku käytännössä viivat ja niinku käppyrät, mitä sä sinne voit laittaa ja piirtää, niin ne toimii tuki- ja vastustasoina. Eli jos tullaan ylhäältä alaspäin, niin silloin siellä on joku tämmöinen niinku tukitaso, eli toimii vähän niin kuin trampoliinin lailla, että siellä on nyt esimerkiksi tässä, tota, ää, jos näkyy, niin tota, tässä on hinta lähtenyt tulee alaspäin, niin sen jälkeen periaatteessa näiden viivoin, eli tämä tota, ää, 50 liukua, mikä tässä on tämä turkoosi ja liila, joka on kahdessa liukua, niin niitä pitäisi toimia tukitasoina. Ja sitten taas vastaavasti täällä on aika selkeä esimerkki, että kun hinta tulee alhaalta ylöspäin, niin tämä toimii vastustasona ja hinta ottaakin sitten liikettä alaspäin. Itellä itse tuli just tuossa, kun puhuttiin niistä hyvistä reideistä, niin just tässä tota, hinta oli tullut hirveästi alaspäin ja tavallaan tullut hirveän niin ylimitotettu liike alaspäin, koska pörssihän ei ikinä mene ylös, ja, tai siis suoraan niin kuin, ylös tai alas, vaan se niin mm -hmm. siksakkaa edes takaisin. Niin, tota, nyt kun oltiin tultu hirveästi alas, odotin sitä, että hinta tulisi ylöspäin, jonka jälkeen voisi ottaa niin kuin, Ja odotin, että, koska sitten kun tämä 200 liukuva on tavallaan vahvempi vastustaso teknisen analyysin mukaan, niin odotin, että kun hinta tulee siihen, niin sen jälkeen sitten tota kehiin ja sen jälkeen se meni aika hyvin. Mulla oli silloin vielä se kuukauden sääntö, kun on töissä, niin mm. ei saa niin kuin, myydä ennen kuin vasta kuukauden päästä ja jos Taas sitten on myynyt jotain, niin ei saa ostaa vasta kuukauden. Tuohon vaikeuttaa, vaikeuttaa aika paljon treidaamista. Se vaikeuttaa aika todella paljon. Varsinkin siis, jos yrittää tehdä mitään niin lyhyempiä treidejä, mutta sen takia tässä teknisessä analyysissä on se hauskaa, että kun nythän meillä on päivägraafit tässä, mutta sä voit ihan hyvin katsoa viikko- tai kuukausgraafejakin, jolloin periaatteessa sä voit hyödyntää niitä ihan samoja työkaluja pidemmälläkin aikavälillä. Okay. Et sen ei tarvi olla välttämättä siellä jossain niin kuin, tai, tai niin kuin, tehdä jotain tosi äkäistä niin päiväkauppaa, mm. vaan mä oon itse hyödyntänyt tätä mun niin kuin, TEA osaamista no silloin aikaisemmin kuukauden säännöllä, nyt mä sain tälle vuodelle erikoisluvan, että nyt saat veivata okay. indeks indekseillä SP500 Nasdaqilla. Niin, tota, uh... Nä, näistä tota, liukuvista keskiarvoista vielä, kun nyt me selkeästi niin mennään niihin syvälle, ja tämä on niin kuin yksi hyvä tapa, ja sitten haetaan tukia vastustaa, se oli vähän niin kuin sitä kattoa ja trampoliinia, jos mä ymmärsin oikein, mutta haluatko vielä vähän avata tarkemmin, mitä se niin liukuva keskiarvo tarkoittaa asiana? Joo, eli se on se, se tosiaan se niin kuin keskiarvo siitä, että jos on 50 liukuva keskiarvo, niin se nakuttaa toi viiva, tässä on nyt tämä turkoosiviiva, niin jos ollaan vaikka tässä kohti, mm. niin tuo turkoosin viivan arvo on yhtä kuin 50 edellistä kynttilää, mitä tässä on nyt tänä aikana ollut. Oh, okei. Okay. No, eli no niin. eli ihan perusmatematiikkaa te olette kaupiksessa, eikö niin? Kyllä. Mä olen Tuolta Okei, okay. no, no, mutta te tiedätte puolella. siis keskiarvon ja, ja liukuva keskiarvo, niin se se käytännössä vaan nakuttaa tuo viiva sitä myöten, kun se saa lisää datapisteitä. Eli jos hinta lähtee ylöspäin, niin silloinhan keskiarvokin lähtee kartaa ylöspäin. Jos hinta lähtee alaspäin, niin sitten jossain vaiheessa se keskiarvokin lähtee sitten tota, alaspäin. Niin, Eli okay. ymmärsinkö oikein, tämä idea on vähän niin kuin se, että kun puhutaan, että osakemarkkinat, sulla on osakkeille se käypäarvo, missä sen kuuluisi olla, mutta se ei toimi näin, vaan osakkeiden kurssit heiluu ylös alas siksakki tämän käyvän arvon ympärillä, niin tämä liukuvat keskiarvot ikään kuin auttaa siinä, että kun tulee näitä ylireagointeja, niin tunnistetaan kuitenkin, missä se ylireagointi olisi historiallisen kurssiin nähden ylimitotettu. Ja kun me osutaan tällaiseen pitkän aikavälin keskiarvoon, niin sitten se saattaa tarkoittaa just sitä, että ollaan niin kuin vastustasossa tai tuota tukitasossa sen takia, että jos se menisi siitä läpi, niin sitten oltaisiin taas niin kuin historialliseen kurssikehitykseen nähden niin poikkeuksellisen suuressa heilussa. Joo, sä oot, sä oot oikein jäljellä. Siihen ylimitotukseen ehkä toimisi paremmin semmoinen työkalu kuin Pollinger Bands, missä nimenomaan katsotaan sitä keskihajonnan kautta, että kuinka paljon se hinta on yhtäkkiä singahtanut alasta ja ylöspäin siitä niin kuin tavallaan normaalista liikkeestä. Okay. Eli siinä sitten tavallaan tulee vastaan sellaisia, siinä tulee erilaiset käppyrät taas, mitkä toimii myös vähän niin tukia tuki- vastustasoina. Mm. Ja siinä nimenomaan katsotaan sitä, että okei, nyt tämä on niinku todella paljon vaikka lähtenyt laskuun ja tämä on ylimitotettu tämä lasku, että nyt tässä mahdollisesti voisi olla joku hyvä lyhyt longipaikka tai, tai tämän tyyppinen ratkaisu. Näissä liukuvissa keskiarvoissa on enemmän se, että nämä kertoo trendistä, eli jos ä, sulla on liukuvat keskiarvot alaspäin, niin sehän tarkoittaa sitä, että hintakin on mennyt alaspäin. Eli ollaan periaatteessa laskutrendissä. Siinä vaiheessa, jos hinta menee ylöspäin, niin liukuvat keskiarvothan kanssa kääntyy ihan siis matemaattisesti, sit kans, niin Kyllä. ne niin Vähän hitaammin vaan tietysti. Just näin, ne tulee, ne tulee, aina vähän jäljessä, eli sen takia meillä on nyt tässäkin kaksi liukuvaa keskiarvoa. tuohonhan voisi pistää useampiakin, mulla on itselläni vielä 20, eli sitten okay. niin se on vielä äkäsempi, se heiluu vielä vähän äkäsemmin kuin noi tota, hitaammat, koska siinä on vaan ne 20 viimeisintä Joo. datapistettä. Ja miksi just 250 ja 20, niin, niin tota, ammattilaiset, kun käyttää kavereiden kesken Plumman terminaalia, eli siis blumberin tämmöistä tota, softaa, niin siellä on joku tämmöinen valmis asetustyyli, että sä saat just nämä niin 250 ja 20. Okay. Ja se on niin semmoinen yleiten, yleisimmin käytetty tota, liukuma keskiarvokompo. Okay. Jos tota, mietitään vielä, että miten sä nyt käytät näitä lyökyviä keskiarvoja, kun mä katson tätä käppyrää, ja by the way, meillä on nykyään Spotifyssakin video, eli jos joku on silleen, että vitsi, kun puhuu käppyröistä, niin se näkyy siellä, yes. tämä video. Se on uh, loistava uudistus On, tosi hyvä. Uh, Mutta kun mä katson vaikka tuota käppyrän niin kuin alkuun, niin selkeästi jossakin kohtaa se ei ole toiminut tuki- tai vastustasona, ja jossakin kohtaa se toimii, niin miten sä niin kuin haet niitä kohtia ja niin yrität tehdä noiden perusteella trade päätöksiä Pitää ehkä TEAsta sanoa sen verran, että tai ylipäätään treidaamisesta, koska siis treidaa ihan erilaisia. Mä nyt itse tykkään käyttää teknistä analyysiä. Joku ehkä tykkää treidata uutisia, joku treidaa jollain ihan muulla, tiedätkö kuun asennolla tai jollain. Mm. niin kuin joku oli ilmeisesti tai bitcoinin jollain niin T-lehdillä tai jollain tähtikuviolla treidannut. Mutta siis tapoja on monia. Ja jos joku kokee, että joku toimii, niin sitten se toimii sillä välillä. Mutta pitää huomioida se, että jokainen strategia toimii todennäköisesti jossain vaiheessa, mutta mikään ei toimi aina. Eli siis niin kuin sanoit just, mm. välillä se osuu tosi hyvin, niin kuin on tosi nätti tämä, että kun se on tullut tähän 200 liukuvalle, niin se on heti ottanut siitä alaspäin, kun taas sitten täällä esimerkiksi, niin se on totta, selkeästi tullut siitä vielä yli ja sen jälkeen vasta tullut niin kuin, takaisin tuonne tuota, 200 liukuva se, se, ei, toimi aina, mutta sen takia tässä onkin just se, että sä pyrit öö, löytämään niitä paikkoja näiden avulla ja jos se on väärässä, niin sulla on vaikka tiukka stoppi, eli silloin sä vaan niin kuin tavallaan myönnät sen, että hei, tämä ei toiminut nyt, äkkiä pois tradesta, ennen kuin mä otan turpaa enempää. Ja sitten taas, jos se lähtee oikeaan suuntaan, niin sitten annetaan voittoja juosta. Kyllä, eli sä koetat tavallaan näiden avulla parantaa sitä sun odotusarvoa ja sitten tämä matikka, missä sulla on stop loss -tasot, ja kuinka pitkälle sä annat voittoja juosta, niin se taas sitten edesauttaa sitä, että voitot on aina suurempia kuin nämä tappiot jolloin sitten se todennäköisyys, kun se on sun puolella, niin se mahdollistaa tämän treidin niin kuin voitollisuuden. Just näin, eli siinä on siis tämä niin tuotto-riskisuhde, eli, eli ää, jos nyt sanotaan, että vaikka tässä treidissä, mikä mulla oli, että laitetaan tota, ostetaan shorttia tässä, ja se stoppi on vähän tuossa yläpuolella, mä otin sen ihan sen takia, ää, niin läheltä sen stoppitason sille tuotteelle, se menee ja se menee nolliin, ja sitten taas, jos se menee oikeaan suuntaan, niin siinä on todella väkevä vipu, jonka jälkeen saa sen kunnon tuoton. Niin tota, siinä on just se, että kun se tappio on pieni, mutta siinä on mahis isolle voitolle, niin mun ei tarvitse olla niin montaa kertaa oikeassa, jos ne voitot on isompia. Eli jos nyt sanotaan, että jos sä aina lähtisit hakemaan sillä että sä hävit yhden yksikön tai voitat yhden yksikön, niin sunhan pitäisi olla silloin yli 50 pinnaa ajasta oikeassa, jotta sä jäisit niin voitolle pitkässä juoksussa. Sitten jos otetaan kulut mukaan ja verot ja muut, niin sittenhän sä menet heti tai tosi nopeasti Kyllä. miinukselle, jos se on yhden suhde yhteen. Mutta jos siellä on sillä että sä voitat edes vaikka kaksi yksikköä ja hävitä aina yhden yksikön, niin silloinhan sun ei tarvitse olla kuin ää, onko se 33 pinnaa ajasta oikeassa. Niin, niin. Sitten sä olet niin break evenissä. Sitten se niin kuin, tavallaan sitä myöten, että jos sä otat sen ison tuoton, mutta pienet tappiot, niin silloin se sun oikeassa olemisen prosenttiosuus ei tarvi olla niin iso. Joo, joo, make sense. Ö, siirrytäänkö seuraavaan metodiin vai onko sinulla näistä liukivista keskiarvoista vielä joku erityinen nosto, minkä sä haluat tuoda esille? Näistä, näistä voi niinku puhua todella paljon kaikkea, mutta lähtökohtaisesti niin liukuvat keskiarvot niin toimii Ehkä tuossa on hyvä esimerkki nousumarkkinasta, että kaikki muistaa, kun oli kiva, kun kaikki nousi vaan ylöspäin. Ihanaa aikaa. <laughs> niin tota, tässä ö, hinta nousee ja aina kun sitten ollaan tultu tähän kahden, anteeksi, 50 liukuvalle keskiarvolle, niin sitten voitaisiin ottaa tästä niin longituote ja sitten ottaa se stoppi vaikka vähän alapuolella. Sitten jos se lähtee oikeaan suuntaan, otetaan tuottoa. Jos se lähtee alaspäin, huomataan, että okei, oltiin väärässä ja esimerkiksi niin kuin täällä on vaikka tapahtunut, niin sen jälkeen vaan sitten hyväksytään, että okei, tämä ei nyt tällä kertaa toiminut, mutta tässä on aika monta kertaa, kun tämä on tullut koskemaan tuohon 50 liukuvaan ja sen jälkeen se on jatkanut taas nousuun. Joo, Jos periaatteessa pystynyt ottamaan montakin betsiä aina sen puolesta, että hinta jatkaa nousemista vielä. Niin, eihän ne aina siinä tietyssä kohtaa lähde äh, takaisin, tai se tukitaso pikkasen muuttuu, mutta tietysti se, että toi on suhteellisen tarkasti kuitenkin pystynyt ennustaa. Tota. ja sitten jos tunnistat jotain patterneja, mitkä toimii puoli vuotta, niin sä voit aika hyvin toteuttaa niitä putkeja. kun se ei enää toimi ja lähdetään pitkään laskumarkkinaan, niin sitten sit sun on pakko löytää se toinen metodi. Sä sanoit on todella hyvin. Eli jos joku toimii, <coughs> eli jos joku toimii, mitä mä tosi just aikaisemmin sanoin, että, että kaikki todennäköisesti toimii jossain vaiheessa, mutta mikä ei toimi aina. Eli mm. nyt esimerkiksi tämä on niinku aika oppikirja esimerkki, että näin liukuva keskiarvo toimii. Mm. sitten joku sanoo, niin, no, mutta ei se toiminut sitten enää täällä. Ei toimikaan, mutta se toimi ton aikaan. Niin käytä sitä silloin ja sen jälkeen, jos markkina muuttuu, niin yritä löytää joku toinen juttu, mikä siellä toimii. Se on vähän sama kuin se, että jos katsot vaikka, tämä on ehkä vähän huono esimerkki, mutta funda puolelta, mm. <laughs> se, että PE-luku, Et PE-luku aina, jos se on alle 20, niin silloin se on, niin kuin periaatteessa alkaa olla halvempi sitä myöten mitä lähemmäs mennään niin nollaan. Okei, okay, mm. jos se on hirveän lähellä nollaa, niin se ei enää ole hyvä juttu syystä tai toisesta, mutta se, että et ihan hyvin voi olla firma, jolla on niin kuin halpa PE-luku, mutta se jatkaa laskua koko ajan, Kyllä. niin se ei vaan sillä hetkellä toimi. Jossain vaiheessa se taas toimii, että jossain vaiheessa se löytää sen katalyytin, että se hinta lähtee korjaamaan sinne käypään arvoon, mitä käytetty tuossa aikaisemmin. Ne se ei vain jollain hetkellä toimi, jossain vaiheessa se taas toimii. Niin tässä on ehkä just niinku sijoittamisessa ja treidaamisessa, jos haluaa tehdä niinku nopeampaa kauppaa tai en mä tiedä mikä on mä mulle nopea kauppaa sitä, että voi pitää se, viikon tai kuukaudenkin jotain Joo. tai kuukausiakin jotain lappua, niin siinä on tärkeää se, että, että pyrkii hyödyntämään niitä sillä hetkellä toimivia mm. temppuja, mikä siellä niinku näyttää toimiva. Näistä liukivista keskiarvoista tuli mieleen, kun katsottiin sitä kaunista nousua, miten ne kimpoili sieltä, niin nykyäänhän, mä en ole varma, tapahtuu suurin osa treidaamisesta, mutta tosi merkittävä osa tapahtuu niin kuin robottien tai niin kuin tämmöisten algoritmien kautta, niin kun nehän reagoi usein niin samalla tavalla erilaisiin muutoksiin, niin onko huomannut, että vaikka tavallaan ne robotit tekee siitä niin kuin ennustettavampaa, koska niin kuin ne reagoi kaikki samalla tavalla erilaisiin muutoksiin? Onko huomannut jotain tämmöisiä niin juttuja markkinoilla ikinä? Kyllä mä uskon, että tämä on, kun jengi aina sanoo, että tämä on vaan tämmöinen itseään suorittava, suorittava profetia, että kun Joo. kaikki seuraa tätä, niin kyllähän se niinku jollain tasolla varmasti pitää paikkansa. Et en mä usko, että tuossa on jotain semmoista taikaa, että noissa liukuvissa keskiarvoissa joku semmoinen maaginen joku piste, <coughs> että hinta vaan aina pomppaa niistä. Koska kyllähän se niinku, varmasti siellä on monta muuta niin kuin mun tyyppistä jäbää, mimmiä, jotain muuta, jotka vaan katsoo, että hei, Tuossa nyt ollaan taas niin näppärällä tasolla, otanpas tästä longia, jonka jälkeen sinne tulee sitä ostopainetta, mikä tarkoittaa sitä, että hinta lähtee nousemaan. Mm. Niin kyllähän se niin jollain tasolla joo nimenomaan suorittaa itse itseään. Mm, ja jos siellä on nyt robotteja, niin jokuhan on aina sen ohjelmoinut. Varmaan jossain vaiheessa AI tulee ottaa vallan sillä, että se ehkä pystyy vähän pidemmälle laskemaan niitä kaikkea näitä erilaisia. tai hirveän yksinkertainen trade tämä, että jos katsoo vain jotain liukuvia keskiarvoa, mutta tuonnehan niinku voisi laittaa niinku roppakaupalla muutakin sälää, mikä sitten ehkä saattaisi tuoda vähän liikaakin signaaleja. Mä veikkaan, että siinä on, osa on robotteja, jotka tekee noita ja varmaan siksi just toi toimii, varsinkin tässä ajan jaksossa, mitä katsotaan nyt tässä, niin on toiminut niin hyvin, koska siellä on varmasti paljon silmäpareja ja paljon robotteja, jotka nimenomaan on ottanut longiasta aina tuosta. Mm. Kyllä. Nyt kun sanoit, että paljon muuta sälää, niin voidaan hyppää seuraavaan. Mitä muuta sälää sinne voi heittää tai mitä muita metodeita se hyödynnä niin. Kun Ennen jakson nauhoitus puhuttiin noista kynttilöistä. Se on itse asiassa monelle mysteeri. Monelle vielä mysteeri, että mitä kynttilä tässä tarkoittaa, niin mun mielestä sitä voisi vähän avaa, Voitaisi avaa tässä. Se on, mä veikkaan, että meidän jos suurin osa on tottunut kuitenkin siihen viivagraafiin. Niin. Ja, niin siellä on paljon fundamenttipohjalla olevia osakepoimijoita tai muutavaa talousintoilijoita, niin itsekään tullut tämmöisiä hirveästi käytettyä. Joo, Uh, ihan perusteesta, niin, niin, jos otetaan nyt tämä Tokavika-kynttilä, mikä tässä on piirtynyt, eli tuo eilisen kynttilä. Eilen se vissiin tuli lasku, kun joku jenkkipankki tota, ilmoitti vähän huonoista luvuista ja se sitten lähti joku 50 pinnaa lasku ja vissiin ollut afterissakin joku miinus 20 pinnaa. Että siellä oh. on vähän jotain hässäkkää ollut, niin sen takia indeksitasollakin nyt sitten tullut tuonne pieni rommaus tuohon. Mutta uh, ihan jos kynttilää katsotaan, niin tämä punainen kynttilä tarkoittaa sitä, että kun tässä on tämä niinku paksumpi osa tätä kynttilän, niin sitä sanotaan kynttilän kehoksi. Ja sitten siellä on tota, myös tämmöiset hännät tuossa ylhäällä ja alhaalla. Ja tuo keho kertoo sen, että toi, kun se on punainen, niin kehon ylälaita, eli tämä kohta tässä, niin se on se, mistä se hinta on lähtenyt nakuttaa eilen. Sen jälkeen se hinta on sitten heittelehtinyt tuossa koko niin kynttilän mitalla, eli hännät mukaan lukien. Ja sitten taas tämä alalaita, niin tämä on se, mihin se lopetti. Mm, vihreä, okay. Vihreässä se on saattaa sitten toisinpäin, että jos nyt otetaan tämä, missä on tämä tämmöinen, tota, häntä alapuolella, niin se vihreä on aloittanut tästä, jonka jälkeen se on sitten heilunut koko kynttilän mitalta ja päättänyt tähän. Jos me odotetaan tuolta joku minuuttikynttilä, niin siitä ehkä näkyy aika hyvin se, että kun se koko ajan nakuttaa sitten, jos se nakuttaa. <lacht> Ei, <lacht> kyllä se, vaikka, kyllä no, se, se pitäisi elää periaatteessa tuossa. Joo. Niin nyt on tosia... viimeisen kynttilän. No, no, niin, Sieltä tuli hyvää liikettä. Nyt se muuttu vihreäksi, koska se aloitushetki on... Niin. Niin. aloitushetki on ollut tässä ja sen jälkeen, nyt kun se on sen takia se on vihreä, mutta jos se valahtaa se hinta sinne alapuolen se muuttuu punaiseksi vaan tuo kynttilä. Kyllä. Eli vielä kerrotakseen, niin tuo paksukeho on se, missä vihreäskynttillä salaosa salaosa on se, mistä se on startannut, yläosa se, mihin se on loppunut ja sitten niinku ihan kapeet laihat osat on sitä, että jos se on heilunut jossain kohtaa siinä ajanjakson ajalla yli tai alle sen niinku päätös- tai alkutason, niin sitten se näyttää sen tavallaan kapea. Just näin. Eli siinä, on, siinä tavallaan näkee sen, että ehkä semmoista niinku, ö, ostajien ja myyjien käyttäytymistä, koska tota, tässä nyt esimerkiksi tämä vihreä kynttilä, mitä katsottiin äsken, missä on tämmöinen häntä alapuolella, niin se tarkoittaa sitä, että se hinta on lähtenyt sinne alas mutta sitten sieltä onkin löytynyt ostajia, että hei, me halutaan ostaa tätä markkinaa tällä hetkellä, jonka jälkeen se hinta on lähtenyt nousemaan. Eli se periaatteessa se ei ole vaan joku random kuva tuolla graafilla, vaan se niinku ihan kertoo oikeasti tarinaa, että mitä siellä on jollakin hetkellä käynyt. Tässä on toinen tosi hyvä esimerkki, missä on tämä punainen ää, tosi pieni keho tuossa kynttilässä, mutta ihan järkyttävä kokoinen häntä tuossa alapuolella. Eli hinta on lähtenyt alaspäin ja aika näppärästi se on osunut just tuohon. Tota, 200 liukuma keskiarvoa, sitten siellä on varmaan ollut muutama Tuomas on ollut sellainen, että hei nyt vedetään longiksi, ja sitten totta, se on lähtenyt sen jälkeen ylös tuo hinta. Tuossa on toinen esimerkki taas, että missä tuo häntää yläpuolella, niin sehän tarkoittaa nyt sitten taas vastaavasti sitä, että hinta on käynyt se ylhäällä, ja sitten jengi on ollut sillä, että hei, tämä ei vetele, me halutaan myydä nyt, jonka jälkeen sitten tulee myyntipainetta sinne. Joo, tuossa on just noin kaksi, mitä näytin, tai kauniita esimerkkejä siitä, että kun se hinta, lähti ylireagoimaan ja sitten tuli se paine toiseen suuntaan, niin ne on aika niinku nopeita liikkeitä, koska ne on tosi korkeita kynttilöitä ja ne on tosi selkeästi indikoinut sitä, että, että se tavallaan myyntipaine esimerkiksi tuossa Vihreä pitkässä hännässä tuolla on ollut niin kova, että koska se on tullut niin nopeasti tuo hinta alas, niin sitten se on vielä jatkunut pidempään se laskutrendi tuossa, jonka takia on pystynyt vetämään sen shortin sitten tuonne. Se on periaatteessa voinut kestää vähänkin aikaa. Se on voinut myös, nämä on nyt siis äh, päiväkynttilöitä. Eli tuo niin koko päivän hintaliike. Se, että jos me mennään sitten, äh, otetaan tuosta nyt vaikka tuntigraafit, niin täällä näkyy, tämä on yleensä sillä että nämä, mitkä on tämmöisiä vähän pienempiä hiljaisempiä, niin se on se, että jenkkimarkkina ei ole vielä auki mutta tästä voi niinku selkeästi jo ihan ilman, että kellon niin näkee, että okay, jenkkimarkkina on varmaan auennut suurin piirtein näissä, kun on tullut näitä isompia, isompia kynttilöitä. Ja sitten jos me vähän rullataan tuonne taaksepäin ja katsotaan, että olisiko täällä jossain se, se tota, veikkaa, että olisiko se jossain tässä ehkä se ollut. Voi olla, että on väärässäkin, mutta joka tapauksessa se voi olla, että tässäkin niin on ollut koko päivän pelkkää laskua ja sitten se näyttää se kynttilä joltain siellä päivägraafeilla, mm. mutta sitten kun se tulee niin se näyttääkin ihan eriltä. Et se on tavallaan se pelkkä viivagraafihan kertoo sulle vaan se, että missä se päivä niin lopettaa se hintaliikkeen, niin se ei tavallaan kerro sitä koko tarinaa, sä et pysty aistimaan sitä, että mitä siellä markkinoilla mahdollisesti tapahtuu, koska sä tiedät vaan, että mitä on tapahtunut päivän päätteeksi, eikä niinkään, että tässäkin esimerkiksi, niin tässä oli ihan hurjia liikkeitä, että katsoa, niin tuossa on ollut 4100 suurin piirtein toi tota, alin, tai itse asiassa on täällä asti, eli no joo, 4080 ja tuolla on 4180 suurin piirtein, tuossa on niin ollut ihan järkyttävän kokoista liikettä koko päivää, että siinä on yhden tunnin aikana vedetty ylöspäin täysin, sen jälkeen seuraavan tunnin aikana vedetty täysin alaspäin, ja sen jälkeen vedetty taas ylöspäin, niin tuossa on tavallaan niin paljon liikettä, mitä esimerkiksi just niinku jos haluaa, niin pystyy hyödyntämään noita tuommoisia, että sitten just katsotaankin päiväkynttilää, niin se on mennyt niin kuin pienen liikkeen Joo, vaan niin. johonkin suuntaan, vaikka oikeasti on niin kuin tehty tällaista hirveätä niin kuin volatiivista liikettä. Tämä oli hyvä pointti, että pystytään avaamaan myös, niin kuin aina pystytään ottamaan se lyhyempi time frame, katsoa sieltä sitä tukea ja auttaa niin kuin tavallaan, että sit jos sulla on kaksi eri indikaattoria, mitkä sanoo jotain samaa suuntaan, niin se vielä vahvistaa sitä sun omaa tavallaan näkemystä siihen tilanteeseen. Yksi juttu, mikä piti sanoa, kun mä itse siis aikoinaan totuin katsoa aina viivagraafia, mutta sitten kun mä oon just tyyliin katsonut Raiders Clubia ja älynnyt, miten kynttilä toimii, niin nykyään kun mä katson sitä viivagraafia, kyllähän sä saat periaatteessa niinku yhden päivän sisään, vaikka että se näyttää niinku minuutilleen, minuutille se viiva, mutta sitten kun se ei sisällä mitään dataa, vaan se on, että tällä minuutilla tämä hinta on päätynyt tähän pisteeseen, mutta sä et näe sinne sisälle, että missä se on heilunut, mikä on se range, niin se on oikeasti sisältää niin paljon vähemmän informaatiota, että nykyään mäkin heitä näin kynttilät, just jos mä seuraan osaketta, vaikka mä tekisin fundasiottamista, koska se vaan tuntuu, tuntuu niin tyhmältä niin käyttää Se saattaa enemmän, niin. saat enemmän työkalua se on vähän sama, että jos sä katsoisit jotain funda ja sitten sä katsoisit vaan PE-lukua, että sä et haluaisikaan niin. sitä niin vaikka PB-lukua tai mikä se toinen onkaan, mitä sä haluat katsoa. Et mun mielestä, niinku, minkä takia mä itse tykkänyt ottaa teidän mukaan, mä katson edelleen fundaa sillä niinku, päällisin puolin, mä en tee mitään todella heveä analyysejä. Mä katson meillä on jonkun Inderesin tavoitehinnan ja jonkun niin yeah. nopeat bulletit jostain firmasta, jos mä haluan tietää, että miten jollain puljulla menee. Mutta mä en jaksa itse lähteä analysoimaan. En mä niin väitä, että mä osaisin hirveän hyvin tai paljon paremmin ainakaan analysoida kuin joku tyyppi, joka tekee työkseen sitä. Niin mä mieluummin katson sen sieltä, että hei, tällä firmalla menee päälisin päällisin puolin ihan ok, okei, tehnyt varmaan semmoisia sijoituksia, missä ei mene hyvin, mutta, mutta joka tapauksessa, jos, jos, on joku sellainen firma, millä menee hyvin, niin mm. sä saat myös TEAlla sitten vähän niin kuin lisää työkaluja siihen sun tekemiseen, että hei, okei, nyt mä tiedän, että tällä menee hyvin, mutta mä haluaisin vielä löytää semmoisen jonkun hyvän ostopaikan. Että jos vaikka otetaan esimerkkinä Alibaba, jolla periaatteessa piti olla ihan niin OK-hinta OK silloin jossain parin huntin kohdalla, mutta sen jälkeen se vaan jatko laskuu koko ajan alas, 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 alas. avulla sä ehkä pystyt vähän jollain tapaa niin kuin sitä, että missä se pohja mahdollisesti on. Niin, niin toi on just hyvä, hyvä miettiä, että me ollaan Kevinin kanssa analysoitu fundaa, me ollaan menty syvälle siihen niin kuin dcf tasolle la laadullisiin kriteereihin, kilpailuetuihin, perinteisiin arvostuskertoimiin. Kun me ollaan jätetty tekninen analyysi pois, niin vaikka me ollaan tavallaan just, Alibaban case voi olla se, vaikka itse en tykkää sijoittaa kiinalaisiin, mutta uh, periaatteessa pointti on se, että sä voit hävitä sen sijo- tai sä voit hävitä paljon siinä sijoituksessa, että se ajoitus on niin huono, vaikka se fundamentti olisi kunnossa. Ja tavallaan sit sun puoli on se, että sä katsot niinku nämä tekniset jutut periaatteessa täysillä ja sitten se funda on se pienempi osa. Että se on niinku päinvastainen, mutta kumpikaanhan ei ole väärä. Tapa. Niin, kunhan siinä tapahtuu huolellista analyysiä. Niin. niin, siis sehän just, että kun sijoittamissa on tavallaan se niin kiva, että, että, kun ei ole semmoista oikeaa tapaa, että kaikki niin jengi taistelee aina sitä, että onko funda vai TA vai joku tiedätkö, se indeksisijoittaminen. Okei, indeksisijoittaminen, sitä on vaikea viitata. Se, on, niin kuin se, että jos sä laitat, varsinkin jos laitat vivulla indeksiin, niin mm. keksikää joku parempi kuin vivulla sijoittaminen indeksiin, niin kuin se ajankäyttö ja tuottosuhde, niin se se on todella vaikea viitata, koska treidaamisessa se joudut käyttää ihan hirveästi aikaa. Kyllä en keksi mitään parempaa, paitsi jos haluaa oppia nimenomaan. Niin, niin ja siis just harrastuksena. Mun mielestä tähän mm. sairaan hauskaa katsoa näitä graafeja. Joku saattaa niinku yriä, kun se näkee nämä kynttilät ja joku viivat ja ihmettelee, että mitä tämä jäbä niinku, edes, niinku, on tuolla vieraana puhumassa näistä asioista. <laughs> mä niinku dikkaan katsoa näitä ja mä koen, että siitä on jotain hyötyä, niin, niin kyllä, mä niinku kyllä sen takia teen tätä. Kyllä. Ja tähän väliin lyhyt kaupallinen tiedote LUT-yliopistolta viimeksi mä kerroin, nyt on Kevinin vuoro, koska yhteishaku on päällä, Kyllä. niin miksi sä aikoinaan hait tutalle Lutti? Mä hain tutalle sen takia, koska no mua kiinnosti tosi paljon talous ja sitten mä mietin, että kauppi se olisi ihan mageen, mutta sitten mä olin myös vähän semmoinen numerotyyppi ja nörtti ja halusin tätä teknillistä puolta, niin tuta yhdistää kivasti teknillisen puolen ja kauppiksen. Ja mahain, tai Luttiin tutelemahain sen takia, koska Lutissa oli tosi kiinnostavia maisterivaiheen tai DI-vaiheen ohjelmia, ja sen takia ajattelin, että no, tämä on makea paikka. On ollut kyllä tyytyväinen. Mutta hyvä nyt takaisin jakson pari. Puhuttiin aiemmin tuossa jaksossa siitä sun onnistuneesta shortista, niin voitaisiko me vielä katsoa, Se mainitsit tässä meille, kun pidettiin vähän taukoa, että sä olit käyttänyt tällaista niin kuin analyysi, että sä olit käyttänyt useampaa eri timeframei samaan aikaan, saanut samanlaisia signaaleja niistä, niin käydään vielä se homma tästä läpi. Joo, eli tosiaan aikaisemmin puhuttiin siitä, että sorttia tuli otettu siinä vaiheessa, kun päiväkraafeilla tämä hinta tuli tähän kahdessa liukuvalle, ja no, oletus teknisen analyysin mukaan on se, että se sitten kimahtaisi siitä toiseen suuntaan, näin se teki, mutta me saadaan myös vastaavanlainen signaali, jos mennään viikkograafeille, se on tota, tämä hetki tässä, niin tässä sitten taas 50 liukuva keskiarvo on myös aika lailla ottamassa vastaan tota hintaa, niin sulla on tavallaan kahdella eri timeframeilla tuo sama signaali, että hei, tässä saattaisi olla niinku vastustaso. Eli sitten jos saat useita signaaleita erilaisista indikaattoreista tai useilla eri timeframeilla, niin se teknisen analyysin mukaan vahvistaa sitä, että mitä se, mitä se niinku tavallaan sen teknisen analyysin kuuluisi tehdä. Eli, eli tässä vaiheessa nyt sitten niin hinta, hinta, lähtee tota alaspäin, ja päiväkraafella kun siellä ei ole varsinaisesti mitään, tota, no, tuossa on tuo 50, tuli ekaa kertaa tavallaan, että tässä periaatteessa voisi ottaa jo tuototulos sen takia, että okei, nyt kun tässä on taas tukitaso vastassa, että otettaisiin tuototulos jo tässä, mutta mulla oli silloin kuukauden sääntö ja, ja ah, olin ahne, niin tota, annettiin tuottoja juosta vielä eteenpäin. Ja täällä, kun ei ole enää mitään niin kuin varsinaisia tukitasoja niin kuin liukuvien keskiarvojen osalta, toki siellä on niin kuin, tukitasona voidaan mieltää myös tämmöisiä tasalukuja, että on vaikka 4 tonnia tai 3700 tai tämmöisiä niin kuin kivoja tasalukuja, missä ehkä jengi niin tuppaa myymään tai ostaa, ostaa niin kuin lappuja. Mutta sitten jos mennään taas niin kuin niin siellä toi 200 liukuva, niin se taas tuli vastaan. Ja tässä voisi olettaa sitten, että okei, nyt kun hinta tulee tuohon 200 liukuvalle tällä viikkotasolla, niin hinta saattaisi ottaa niin kuin pomppua ylöspäin, jolloin totta kai mä haluan irti siitä shortista sen takia, että, että otetaan niin mahdollisimman kovat tuotot. Ja tässä nyt totta kai käynyt se hyvä, että tämä oli niin kuin käytännön täydellinen trade, että jälkikäteen, ja niin en mä tiedä, no, Tämä tämmöinen textbook Tämä on niin kuin textbook ja totta kai siinä on munkkiakin ja kaikkea muuta, mutta kyllä mä väitän, että tämä, koska mä tein sen nimenomaan tämän niin avulla, niin kyllä mä väitän, että siinä on ollut joku etu ja hyöty, että mä oon käyttänyt sitä, kun taas sitten esimerkiksi nyt tuli vähän aikaa sitten otettu uusia treidejä, niin ne ei ole taas mennyt niin hyvin, kun se ei aina toimi, mutta joskus se toimii, niin mieluummin mä hyödynnän niitä silloin, kun tai hyödynnän niitä ylipäätään, koska siinä on se säänsi silleen, että se toimii, ja sitten vaan tiukalla stopilla ulos. Niin, okay. eikö se voi olla periaatteessa sillä, että sulla on iso trendi, jossa niin kuin vaikka kuukausigraafilla mennään ylöspäin, niin sä otat tavallaan se longitreidin siihen, eli sä oletat, että hinta nousee. Ja sitten päivägraafilta vaikka sä katsot sen, niin kuin, että missä sä jätät sen tradein lopulta, missä sä niin kuin myyt sen tuotteen. Tavallaan sä meet sen päätrendin mukaan ja sitten pienemmällä Graafilla tai pienemmällä aikahorisontilla, niin sä katot ne niinku tarkemmat kohdat, milloin se meit ja milloin sä No Sitä voi just niinku miettiä, että jos haluat tehdä vaikka jotain tosi pitkiä sijoituksia, sanotaan, että sä haluat jotain niinku useiksi vuosiksi ostaa tai lappua, niin voi olla ihan hyvin, että sitten jostain niinku viikko- tai kuukauskraafes löytyisi semmoinen spotti, että hei, että tässä on mahdollinen tukitaso, niin mä otan mieluummin että vasta täällä kuin vähän aikaisemmin. Että jos siinä on vaikka hirveä niinku laskutrendi ja sit sanotaan nyt, että se P-luku näyttää koko ajan edullisemmalta, edullisemmalta niin sitten siellä on kumminkin se joku tukitaso, missä oletettavasti löytyy se pohja. Sehän saattaa olla, että se menee siitä läpi, mutta se on joka tapauksessa ainakin alempana kuin se sen hetkinen hinta. Mm. Totta kai se semmoinen niinku dollar cost average, että sä ostat pikkuhiljaa, niin se on niinku ihan kiva taktiikka, mutta sitten itsellä ehkä tullut niin monesti ostettu vaan sitten niin putoavia puukkoja, että siinä voi turpaa koko ajan enemmän ja enemmän. Et mä tykkään itse käyttää sen takia teknistä analyysiä, että sieltä voisi löytää sen niinku eksaktin pohja ja tää on niinku myös kiinnostava tapa yhdistää niin semmoista fundamenttipohjaista osakepoimintaa, että hei, tämä on kiva yhtiö, tämä tulee menestymään mä haluan omistaa sitä yhtiötä, ja sitten niinku teknisellä analyysissä voit katsoa, että no ehkä mun kannattaa mennä vähän alemmalla tasolla mukaan, että nyt on vaikka laskupaine tai vastaavaa, että sitä voi yhdistää myös tälleen. Just, just, näin. Ja siis teknisessä analyysissä, kun nämä ei ole mitään, tämä ei ole siis eksaktia tiedettä, koska ei ole, niin kuin just puhuttiin alussa, että onko treidaaminen kannattavaa ja suurin osa häviää ja näin, niin joshan tämä olisi, jos tämä olisi eksaktia tiedettä, niin kaikkiaan tätä tekisi kaikki rikastus. Kyllä. Sen takia tämä on ehkä enemmän Sellaista niin kuin fiilistä ja, ja sellaista, että sä tavallaan niin kuin pystyt imeä sitä markkinan näkemystä ja fiilistä kullakin hetkellä, koska niinku puhuttiin aikaisemmin, niin lyhyellä aikavälillä hinta pokkule ja mitä sattuu, mutta pitkällä aikavälillä sen periaatteessa ainakin pitäisi sinne käypään arvoon päästä jossain vaiheessa, että oli se nyt sitten ylhäällä tai alhaalla. Tämä niin on työkalu muiden työkalujen seassa ja en mä näe, minkä takia sä, jos sä lähdet tekemään remppaa, niin minkä takia sä ottaisit pelkkiä vasaroita sinne mukaan. Niin, ja se kyllä. On halut, tietysti, niin kuin kaikki työkalut niin, mässiin. Kyllä. Joo. Lähdetään purkaa nykymarkkinaa sit näiden opittujen oppien pohjalta. Ja jos me katsotaan nyt tosiaan S&P 500, miltä se näyttää Eli teknisen pienkiä. analyysin näkökulmasta. Ketkä tii kyllä. Niin. No, onko se itse asiassa S&P 500 taitaa olla ihan suurinta markkinaa? En tiedä, onko se... ne edes välttämättä suurimpia. Siellä on vähän erilaisia kriteerejä. Okei. Okay. Mutta joka tapauksessa 500 jenkkiyhtiöä. <laughs> Sen verran me voidaan siellä, sanoa. Joo, siellä on siis siellä on tosi isoja, mutta ei ne ole mun mielestä 500 isointakaan. Et se on vähän, siinä on jotain tiettyjä. Teslahan pääsi sinne vasta silloin joku aika sitten, niin. kun siinä piti olla joku, että vaikka Tesla oli jo iso, mutta kun sillä ei ollut tyyliin, pitikö silloin olla neljä vai kahdeksan niin kuin, äh, voitollista kvartaalia tai joku tekstit tämän oh, tyyppinen. Okay. Kyllä, joo. siellä, siellä on erilaisia ollut. kriteerejä, mä en nyt ihan tarkkaan muista. Vähän pöliä tässä, niin kuin olevinaan tässä sijoitusalan tyyppi, niin. mutta <laughs> ei niin <kuin laughs> tiedä tämmöistä juttua. Mutta siis jotain, jotain, tämän tyyppistä joka tapauksessa. Joo, no se on kyllä tällaisia tiukkoja säädöksiä välillä, mutta tosiaan, no niin, sä kaivoit tähän niin kuukausigraafi ilmeisesti S&P 500, niin jos lähdetään purkaan, niin mitä sä oot itse mieltä tällä hetkellä ja oot se itse härkänä nyt S&P 500? Uh, mulla on tällä hetkellä salkus, ne jotka on ehkä niinku Traders Clubia kattonut, niin siellä kun käydään munkin salkkuun läpi viikoittain, niin mullahan on suurin piirtein puolet niin käteisenä. Et siinä mielessä mä en ole, ole sillä härkänen. Äh, sanotaan, että mä olen varovainen. Tämä on tota, äh, tää hintaliike, mikä me ollaan nähty, tämä on ollut niin vahva ja pitkä ja härkänen nyt viimeisten vuosien aikana tuolla on 2012, kun ollaan lähdetty niin kuin, tuota, itse asiassa otetaan vielä taaksepäin, tuolla finanssikriisi droppi. ja sieltä ollaan käytännössä vaan noustu, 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 okei, korona tuli vähän härvää tuohon väliin ja nyt sitten ollaan nähty tämä viime vuoden laskumarkkina, niin tässä on kumminkin se, että, että niin ihan jo matemaattisten niin kuin keskiarvojenkin ja muiden kautta, niin joka, joka tapauksessa se hinnan pitäisi aina jossain vaiheessa niin kuin korjata ja tulla sinne niin kuin keskiarvoon, jotta se olisi se, niin tämä on ehkä vähän huonosti sanottu, mutta siis se, se, että jos joku hintaliike on vain pelkästään ylöspäin, niin jossain vaiheessa se on pakko tulla myös alaspäin. Eli nyt kun me ollaan nähty näin vahva nousumarkkina ja ollaan tultu näihin tavallaan tärkeille tukitasoille, että jos mietitään nyt niin teknisen analyysin kautta tätä, niin tämähän on toiminut hyvin tukitasona tuolla on nyt suurin piirtein koskenut, tuossa se on koskenut. Koronassa vähän dropatti se alapuolella, mutta kun nämä on tosiaan kuukausgraafeja, niin sitten jos mietittäisiin, että oltaisiin katsottavasti kuukauden lopussa, että hei, että aika näppärästi se hinta nyt sitten loppujen lopuksi loppukin tuohon liukuvalle keskiarvolle ja seuraava kuukausi lähti nakuttaa siitä ja se on sitten noussut jo päälle ja sen jälkeen saatu se uusi nousumarkkina. Nyt ollaan taas tultu tuohon 50 liukuvalle koskeen ja, ja se niin kuin, mitä useam, teknisen analyysin mukaan, mitä useamman kerran sä hakkaat jotain tuki- tai vastustasoa, niin jossain vaiheessa vaan niin kuin menee rikki. Eli jos sitä mietitään semmoisena jonain lasisena seinä tai kattona, että, et kun sä tarpeeksi vaan niin kuin hakkaat sitä, niin sehän vaan menee väkisinkin rikki. Niin ehkä tässäkin sama, että mulla on pieni pelko ollut jo pidemmän aikaa. Ollaan TCSkin puhuttu siitä, että Jukkahan tosi härkäinen ollut ja tässä tavallaan hauska se, että kun periaatteessa voit aina rakentaa tosi härkäsen keissin tai tosi niin karhuisenkin karhusenkin keissin. Et mä itse on tällä hetkellä vähän sillä sivussa, että kun mulla on 50 pinnaa käteisenä, niin mä mieluummin pidän sen käteisen ja sitten jos me nyt lähdetäänkin ylöspäin, niin mä voin pieniä longi betsejä tyyli jollain viputuotteella, että mä en niin jää ihan kokonaan pois siitä noususta. Mutta sitten jos me tullaankin alaspäin, niin mulla on kumminkin sitä kassaa, millä voi ostaa lisää. Okei, okay, joo, eli no siis tuostahan näkee, että käytännössä me ei olla koska pitkä nousumarkkina, niin me ei olla rikottu sitä ikinä niin vahvasti, että oltaisiin päästy tuon 50 liukuvan keskiarvon läpi tuolta, joka on nyt se tavallaan sun teesi siihen, että sä et uskalla olla täysin ollin tuolla markkinoilla. Niin, että on no, tällä hetkellä, niin se on nyt, varsinkin kun tämä on ollut, tullut niinku tämä lasku tästä, ja sen jälkeen on pompattu vähän, mutta sen jälkeen niin tuossa on noita hänti, jotka vähän kieli siitä, että, ja muutenkin kun katsoo näiden kynttilöiden tätä tota, tasoa tässä, että ne ei ole hirveästi oikein niin tämän tason yläpuolelle päässyt siitä on löytynyt myyjiä aina. Mm. Niin onko niitä myyjiä edelleenkin tuolla tasolla liikaa, jotta hinta ei pääse nousemaan sen ylös tai sen yläpuolelle? Ni niin sen takia olen vielä varovainen. Sitten jos me lähdettäisiin niinku tämän 4100 tason yläpuolelle, niin mä olisin ehkä vähän sillain toiveikkaampi ja uskaliaampi sen suhteen, että voisi ottaa enemmän niinku omaan omaan salkkuun. Tämä ei tietenkään mikään sijoitussuositus, mutta itse siis niinku näen sen näin. Joo. No. Toi on, toi on muuten hauska jotenkin, vai, ei, ei että tekninen analyysi todistaa pitkäjänteisen osakepoiminnan hyvyyden, mutta jos katsoo, tuota, onko tämä nyt 50 liukuva keskiarvo toi turkoosivärinen, Turko niin, niin kuin sille, et, jos olisit ollut vaan niin kuin, mukana markkinoilla tosi kauan, niin sulla olisi mennyt tosi hyvin. Et, et se, on, se hauska, että se niin kuin, näkyy myös tolleen, niin TA-käppyreistä niin, niin sitä mä jossain kohtaa mietin silloin pitkään niin kuin koronan jälkeisen nousun aikana, et vahva nousu markkina on itselle sellainen, että tavallaan mua jännittäisi olla treidaaja, koska tavallaan niin kuin, että jos mä oon koko ajan longina fundasijoittajana nousumarkkinassa, niin mähän saan periaatteessa, no jos nyt miettii, että ei mietitä, että sulla on hirveä vipu treidatessa, niin sähän saat niin kuin kaiken irti siitä noususta. Mutta sitten taas treidaajana, kun sä venaat kuitenkin, tyyli puolet ajasta ja osan että sieltä löytyy jotain shorttikeisseissä, sä myyt siellä väleissä, niin sä et saa sitä kaikkea irti. Näin te olette Lepikön kanssa muistaakseni puhunutkin, että se on tavallaan teille ollut hyvä asia, että nyt ollaan saatu sivuttaismarkkinaa ja laskumarkkinaa, koska silloin kun fundamenttisijoittajat häviää, niin teillä on mahisolla olla nollassa tai sitten plussalla siinä koko ajan. Joo, kyllä siis silloin, jos, jos on niin valmis tekemään myös muutakin kuin long-only -on sijoittamista, niin silloinhan totta kai just sivuttaismarkkinat, mielellään mahdollisimman iso liikettä pitäisi olla, että siitä voisi tehdä jotain, koska se on sivuttaismarkkina on aika vaikea myös treidata siinä mielessä, että kun ei ole sitä semmoista selkeää suuntaa, mutta sitten jos mentäisi jonnekin graafille tuolla noin ja sitten se vetäisi jotain selkeää siksakkiä ja sä pystyisit suoraan piirtää viivan, että hei, tämän tason yli tämä hinta ei mene ja tämän tason ali, tämä hinta ei mene, mm. niin periaatteessa sä pystyisit siinä vähän niinku kuin ottaa vaan sitten aina sortti, kun tulee siihen taso ylälaitaan ja sitten taas sieltä alalaidasta niin longiin ja se voisit nakutella sitä aina niin kauan taas, kun se toimii. Jossain vaiheessa sitten breikkaa aina pois siitä reinsistä ja sen jälkeen se rupeaa taas katsoa, että okei, mikä on se seuraava juttu mikä, on, mm. mikä no. niin kuin, toimii sillä hetkellä siinä markkinassa. Onko muuten karhumarkkinassa helppo treidaa? Mä muistan, kun meillä oli joskus tota Tero Kuittinen ö, ja Tero tuli tämmöinen viisaus, että mikään ei ole niin vaarallista kuin markkina shorttaaminen, koska nähdään, eli siis laskumarkkinassa niille, kelle terme on vieras, koska nähdään suurimmat laskut, mutta nähdään myös suurimmat nousut. Niin onko sun mielestä karhumarkkinassa niinku, jotenkin kiva treidaa, kun on niinku, kova niinku volaa? Riippuu vähän, että millä, sä, tai millä tuotteella. Jos sä oot vetänyt sä osakkeen shortiksi, niin sullahan on teoreettinen teoreettinen niin kun, äh, tappioraja on ääretön, koska niin. periaatteessa jos osake voi nousta äärettömiin niin teorian tasolla, niin silloinhan se sun sorttikin, niin jos sä oot vetänyt, sanotaan, että vedät Nokia sortiksi ja Nokia vaan jatkaa niin kun ylöspäin hamaan tappiin asti, niin sä koko ajan mm. otat vaan enemmän enemmän perseeseen, niin se ei se ole niin kuin millään tapaa fiksua, mutta sitten jos, äh, jos sulla on joku tuommoinen tuote, niin kuin mitä mä itse käyttänyt, joku viputuote, joka tota, äh, vaikka knokkaa tiettyyn tasoon, niin en mä häviä sen enempää. Sano. Mitä tarkoittaa nyt knokkaa tiettyyn tasoon? Eli se knokkaa tiettyyn tasoon, niin mulla on tota, mä oon käyttänyt noita unlimited turboja, mikä on siis semmoinen tuote, että jos nyt todetaan vaikka sortti esimerkki. että Silloin jos markkina laskee, niin mä teen tuottoa sillä, mutta sit jos se lähtee ylöspäin ja niin tulee tiettyyn hintatasoon, niin se knokkaa ja se vähän niin kuin erääntyy arvottomana se tuote. Ja mä oh, okay. menetän niin kuin kaiken siihen siihen tota, sijoitetun pääomaan. Mutta se on niin rajoitettu 100 prosenttia, se on tappio silloin. Just näin. Joo. Eli sä et voi häviä sen enempää, koska sitten taas, jos sä oot niin osaketjusorttina, niin just kun puhuttiin, niin sitten se teroittinen raja niin ääretön ja ääretön. Mutta sitten jos sulla on joku tämmöinen tuote, mikä selkeästi se rajaa sen sun tappion, hmm. niin silloin en mä tiedä, onko se tyhmää. Ehkä se, jos sä teet huonoja ratkaisuja, niin sitten se on tyhmää. Mutta mut siis se, että jos, mulla on ollut se niinku tavallaan tapana tuossa, että mä teen mieluummin pieniä betsejä paljon, joissa se on just sillä että se on äreä se vipu, mutta se mun niin mahis hävitä ne rahat on, tai se summa, minkä mä häviän siinä on mahdollisimman pieni. Mm. Niin silloin se, mä tavallaan jo riskienhallinnan kautta vähän niin rajaan sitä, että kuinka paljon siinä voi hävitä. Eikö tällaisia tuotteita just nimenomaan ole, mitkä rajaa sitä riskiä, että sä sijoitat summan X vaikka 100 euroa, sille aika pieni betsi, mutta sitten sulla on siinä itse tuotteessa se 10x-vipu, eli sä tiedät, että sä voit menettää sen sen, mutta se tavallaan tuote liikkuu niin voimakkaasti, si siinä on jo niinku sisällä se velkavipu. Ja käytännössä just näin, Et siinä on siis, niitä on erilaisia häkkyröitä, mä olen tykännyt siitä unlimited turboista ihan siitä syystä, että siinä on se selkeä taso, että tässä mä häviän kaiken, ne. ja jos se menee oikeaan suuntaan, olisi sitten longin tai tuote, niin sitten mä teen rahaa. Ne, siinä se on niinku selkeä. Siinä ei tavallaan niinku ole korkoa ja sulle ei niin ole tavallaan sitä velan, velan niin kuin riskiä siinä. Niin, en mä, siinä, ei, niin kuin, siinä, ei, sijoiteta sillain, niin kuin velaksi niin kuin käytännössä, mutta sit periaatteen tasolla niin on erilaisia rahoitustasoja ja se on rakennettu se häkkyrä sillä että siellä on vähän niin kuin, no, ehkä turha lähteä niihin niin kuin yksityiskohtiin ne, tässä, joo. mutta, mutta se, se, idea on se, että se sijoittaja sillä hetkellä ei ole, sillä ei ole mahdollisuutta hävitä enempää, enempää kuin se, mitä hän on sijoittanut. Ja nimenomaan siis tässä niin kuin, tuota, uh, Turbos, mitä mä oon käyttänyt. Sitten on kaiken muita häkkyröitä, mitä mä en ihan kaikkia ole käyttänyt edes itse, niin en ihan viittikään sanoa, että miten kaikki toimii. Okei. Okay. Jos palataan vielä takaisin tähän meidän niin markkinakatsaukseen, nyt kiilotetaan vähän sitä kristallipalloa. Ö, jos mietitään, että mitkä on niin sun mukaan ne seuraavat isot triggerit markkinoilla, mitä sä nyt niin tarkkailet ja mistä oletat, että saadaan jonkinnäköistä liikettä ylös tai alaspäin? Mä tarkkailen aika paljon sitä, mitä Jukka sanoo TCS. Se, se, on sun se Joo, se on. mutta siis äh, tuolla on paljon kaikkia niinku, makrojuttuja, mitä tapahtuu. Mä en ole mikään niinku, makroanalyytikko todellakaan, mutta se on kiva, kun me tehdään tuota Traders Clubiin, niin sitten tota, Jukka aina kaivana hyviä slideja sinne. Niin Mähän en niitä slideja niin, niin tota, Jukka tuo mulle tavallaan valmiin puffet siihen. Ja sitten mä saan katsoa aina. Mutta siis äh, mitä nyt tulo, tulossa, niin äh, tässä tulee inflaatiolukuja, työttömyyslukuja, ja ne taas sitten vaikuttaa siihen, että miten keskuspankit reagoi, aikooko he kiristää korkoa entisestään. Mm. Ja sitten taas, niin kuten varmaan katsojatkin tietää, niin korot taas vaikuttaa aika paljon siihen, että, että tota, miten osakemarkkina reagoi. Koska sitten jos korot kiristyy, firmoilla on vähän tiukempaa, kotitalouksilla on vähän tiukempaa, ja sitten jos se tilanne jatkuu pitkään, niin se tavallaan niin kuin tukahduttaa sen, mm. sen niin kuin ympäristön. Sitten jos on taas vähän löysempää, niin kuin nähtiin, tämä on hyvä esimerkki tämä, että nyt kun on ollut löysä rahapolitiikka vuodesta tuolta finanssikriisin pohjalta, kun ruvettiin elvyttää, ja se on ollut vähän semmoista löyhää, on laitettu lisää rahaa pelikoneeseen, vaikka ei ehkä varsinaisesti olisi tarvinnut ainakaan kaikissa tilanteissa ainakaan niin paljon, toki korona eri juttu sitten, mutta tässä on niin kuin vedetty niin löysällä rahapolitiikalla, että osakkeet on vaan voinut nousta, koska ei ole ollut mitään sellaista sitä sellaista tukahduttavaa tekijää tuossa, ja sen takia on noustu niin paljon, mutta nyt Joo. sitten taas, kun on ruvettu kiristää ja tukahduttaa niin sanotusti, niin se on ihan normaaliakin sitten, että osakemarkkinoille tulee kanssa sitä alas, niin kuin ollaan nähty. Joo, kyllä. Venaatko muuten, tai jos miettii näitä menneitä koronnostoja, koska nyt on ollut poikkeuksellisen kovat myös ne koronnostot, reagoitu inflaatio, niin oletko tälle Traders' Club joka viikko tehneenä huomannut, että ne olisi jotenkin tietyn suunta siinä liikkeet aina tämän niinku korkopäätöksen jälkeen. Onko täältä muodostunut mitään patterniä sun niinku tekemiseen? Tuossa oli tota, just kun katsottiin, mä en muista, mikähän jakso se nyt on. Joka, joka tapauksessa oli vähän aika sitten, kun tuli joku korkopäätös. No sanotaan näin, että vaikka korot on jatkanut nousemista, niin hinta ei ole kummiskaan siinä mielessä jatkanut laskua eli me ollaan nyt nähty täältä lokakuusta lähtien käytännössä, ollaan oltu nousutrendissä lokakuusta lähtien tai tuolta, tota, joo, lokakuusta, lokakuusta vedetty, niin hinta on noussut käytännössä, ei koko ajan, mutta ollaan korkeammalla tasolla, vaikka korkoja on kiristetty koko ajan, kun taas sitten aikaisemmin tilanne oli se, että kun korkoja kiristettiin, niin hinta tulikin vaan, no ehkä kannattaakin zoomata tässä tapauksessa, joo, nyt on vaikeaa boomerilla tämä, <laughs> joka tapauksessa hinta laski, hinta laski, kun korkoja kiristettiin, ja nyt sitten taas, vaikka korkoja on jatkettu, tai korkojen kiristämistä on jatkettu, niin siltikään hinta ei ole lähtenyt laskuun. Eli siinä sijoittajan, treidaajan niin kuin näkökulmasta niin voidaan tehdä sinne huomio, että nyt tässä on joku muuttunut. Eli kun ollaan puhuttu nyt siitä paljon, että pyri hyödyntää niitä juttuja, mitkä toimii, ja pyri löytää niitä tiettyjä kuvioita sieltä markkinasta, niin nyt tässä on selkeästi tapahtunut se, että se koronnostojen merkitys ei ole enää ihan niin kova kuin mitä se oli jossain vaiheessa. Toki voi olla, että jos se nyt joku Pauval sanoo, että nyt vedetään niin kuin koko homma pöntöstä alas ja vedetään niin kuin ainakin kymppiä korot ja pidetään tiedätkö, se pitkään päällä, niin sitten se voi olla, että toi oikeasti lähtee tuo markkinakin tosi alas tosta noin. Nyt ehkä niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta, jos halutaan niin kuin markkinaa katsoa vielä, niin niinku on puhuttu, niin tämä 200 liukuva keskiarvo on ollut sellainen tavallaan vahva tuki ja vastus, ja nyt sitten viime päivinä, eilen itse asiassa valahdettiin just tämän pankkiuutisen takia todennäköisesti nyt joltain osin ainakin, niin on valahdettu 200 alapuolelle, mikä ei sitten taas teknisen analyysin näkökulmasta ole hirveän hyvä juttu. Eli silloin, jos oltaisiin nousutrendissä, niin oltaisiin liukuvien keskiarvojen päällä, ja sitten taas, jos ollaan laskutrendissä, niin oltaisiin siellä alapuolella. Ja nyt me ollaan valahdettu sinne alapuolelle. Toki nyt, okei, okay, jenkkimarkkina ei ole vielä auennut, ja tässä saattaa päivän aikana tapahtua vielä jotain, mutta siinä mielessä toiveikas tämä, tämä tuota pieni ostopaine, mikä täältä on löytynyt, että vaikka tuli eilen raju lasku, niin sen jälkeen silti tuolta löytyy tuonne pieni ostohäntä tällä hetkellä, mutta sitten kun jenkit aukeaa, niin se voi olla, että se rykäisee vielä 100 pistettä alaspäin tuosta. Vaikea nyt keskeneräistä niin kynttilää lähtee lukemaan tässä vaiheessa. Ja Millä... tuo on tuo niin kynttilöiden hyöty, että jos sä katsoisit viivaa, niin tavallaan se antaa vähemmän dataa, mutta tuosta, kun sulle tulee se keho ja se häntä, niin sä voit niin kuin katsoa, että ah, okei, okay, että on käyty alhaalla, mutta sitten on tullut ostopainetta ja ne ollaan close vähän ylemmäs, ja että se antaa lisäarvoa sen niin viivadiagrammin päälle. Just näin. Sä pystyt aavistelemaan vähän sitä, että mikä se fiilis siellä markkinoilla Joo. on, että et varsinkin just noilla hännillä se, että Hyvä esimerkki tuossa oli toi, että kun oli tullut tuo myyntipaine, että vaikka markkina oli mukamas lähes hirveäseen nousuun tästä, niin päivän päätteeksi olikin laskenut sitten nämä aika näppärästi tuon kahdessa liukuva alle, että ehkä joku muukin on katsonut sitä, että okei, tuossa on nyt se käypä arvo tai mikä se onkaan sillä hetkellä. Niin, niin tota, sitten voit aistia siitä, että okei, tämä on sen verran vahva myyntipaine ollut, että todennäköisesti tulee jatkuu se myynti ainakin hetken. Ja no, sen jälkeen tultiinkin vähän aikaa alas ja sen jälkeen sitten taas hakattiin vähän aikaa edestakaisin. Mutta tota, tässä niin kuin ehkä Just, jos sitä hetkistä niin tämänhetkistä markkina analyysia miettii, niin mä teknisen analyysin kautta, niin tämä oli paljon paremman näköinen tämä kuvio vielä, kun oltiin täällä päällä, koska niin kuin totesin äsken, niin jos ollaan liukuvien keskiarvoa päällä, niin silloin ollaan nousutrendissä ja mielellään ottaa sitten niitä semmoisia tradeja, niin kuin katsottiin viikkograafeilla vaikka, se olikin päiväkraafilla näköjään. Siellä oli se tota, tosi nätti nousumarkkina Eli kun ollaan liukuvien keskiarvojen päällä, niin aina sitten voidaan ottaa vaan sitä sit tukitasolta uusi longi sisään, mutta nyt sitten kun ollaan liukuvien keskiarvojen alapuolella, niin sitä se tavallaan kääntyy vaan toisinpäin. Sit niin sitten se on vastuksena. Niin sitten se on vastuksena. Eli sitten kun tullaan ylhä, alhaalta ylöspäin, niin sitten periaatteessa ottaa sen niin sorttiin ja nakutettaisiin sitä, kunnes sitten toivon mukaan jossain vaiheessa markkina kääntyisi taas sitten nousuun. Ja nyt tässä on vähän se vedenjakajalo ollaan, että ollaanko me nyt ollaan me vielä päästy uuteen nousumarkkinaan vai onko tämä nyt semmoinen, että nyt vedetään edes takaisin tässä vai, vai mitä tässä tulee tapahtua? Mm, kyllä. Eli niin kuin varovaisen semmoinen pessimistinen fiilis tällä hetkellä markkinan teknisen analyysin näkökulmasta? No ainakin niin kuin tällä hetkellä joo, mutta näissä on just se, että kun tämä saattaa muuttua tämä tilanne niin kuin ihan päivän sisällä, ja näin, että sitten sehän voi olla, että nyt jenkkimarkkina kun aukeaa, niin mitä jos tuo singahtaakin takaisin tuonne liukuvin keskiarvojen päälle, sen jälkeen tämä näyttääkin taas tosi niin kuin, hyvältä teknisen analyysin näkökulmasta, mutta sitten jos verran valahdetaan niin kuin, tosi alas, että sanotaan, että jos vedetään tänne niin kuin, jonnekin 3800 alapuolelle, niin sen jälkeen me ollaan jo tavallaan tässä ollut selkeä joku tukitaso, koska tuo hinta ei ole tuosta lähtenyt alemmas, niin jos sen alapuolelle vielä tultaisi jonnekin niin kuin, siis alle 3800 ja ruvettaisiin tekemään uutta pohjaa tänne näin, niin sen jälkeen tämä alkaa näyttää jo siltä, että se lähtee niin valua alaspäin, ja silloin mä en todellakaan olisi enää ainakaan niin kuin longina mielellään mukana. Okei, okay. kyllä. Tähän väliin puhuttiin koroista. Yksi positiivinen asia on ainakin se, että nyt kuluttaja odottaa sitä korkojen nousua. Tavallaan, että kun me oltiin nollakorko maailmassa, sen jälkeen tulikin yllätyksenä näitä asuntoja asuntolainojen korot nousi ja me oltiin hätääntyneitä, mutta mä luin meidän kaupallisen yhteistyökumppanin Sorterin blogista, että tällä hetkellä jopa 84 prosenttia osa odottaa sitä, että tänäkin vuonna nostetaan korkoja, mikä on sinänsä hyvä ainakin kuulla, että nyt siihen on varauduttu. Ja ehkä se on ollut myös yksi syy niin lokakuun jäljiltä, että tavallaan me ollaan oltu nousmarkkinassa, vaikka korkoja on nostettu, koska ihmiset on osannut odottaa sitä. Sitten puuttuu se shokkiefekti ehkä, minkä aikaisemmin oli. Niin, ky siis kyllä, totta kai kaikki tämmöiset niin vaikuttaa ehkä tuossa on myös ollut se, että kun on, tai on varmasti ollut se, että kun tiedetään, että korkoja tullaan kiristämään, niin jengihän rupeaa ottaa mieluummin rahaa niin sotakassaan. Mm. okei, okay, korot tulee nousee, mulla on asuntolaina tai et, et, miten, mitä kautta se nyt vaikuttaakaan siihen yksilöön, niin mieluummin rupeaa säästämään niitä rahoja johonkin muuhun kuin osakemarkkinaan, koska sun pitää maksaa kumminkin vaikka kämppää tai, niin, niin. tai, jotain tämän tyyppistä. Et sen jälkeen totta kai, sitten, jos yksityissijoittajat rupeaa vetämään rahaa markkinoilta, niin kyllähän se vaikuttaa osaltaan vaikka paljon sillä on muutakin rahaa kuin pelkästään yksityissijoittajat, mutta kyllä se vaikuttaa aina. Kyllä. Tiedätkö mitä Tuomas? Loppuun klassikkokysymyksen vuoro. Mikä on sun mielipide kryptovaluutoista? Utelia. Uh, utelias. Uh, mulla on itelläni ollut siis kryptoja jo niin kuin siis sillä pitkään. Mä 2012 ekaa kertaa tutustuin. Sitten mä ostin sitä jostain 70 dollarista ja myin johonkin 140 ja tuulettiin. <laughs> siis, miten voi olla näin kova treidaaja? Nyt, <laughs> nyt, nyt vedettiin, niin kuin, että sadan pinnan tuotot. Meni, yes. Menikö vielä teknisellä analyysillä? Niin Ei silloin se, vielä. Silloin mä en ollut. Mä olen vasta ihan just tätä, niin kuin ehkä neljä vuotta tästä tätä teknistä analyysiä ihmetellyt. Mutta silloin se oli siis ihan vaan se, että työkaveri kertoi, että hei, olisi tämmöinen bitcoin tullut. Se oli vasta silloin niin kuin tosi uusi juttu. Vähän ihmettelee, että mikä läppä. Ja mm. todella oudolta. Mutta sitten ihan semmoinen niin tavallaan ketutussuoja, että mitä jos tämä onkin joku oikea juttu, niin laitetaan vähän. Mm. Ja sitten vedettiin se sadan pinnan nousut. Se ja se sitten Harmittaa, että laittanut enempää sitten. Niin, totta kai. Totta kai. Et siis, mä oon siinä tehnyt semmoisia pikkusia veivejä aina silloin tällöin. että teknisen analyysin kautta just ehkä pystyy nykyään vähän luovi, koska kun siellä ei, mä en itse ainakaan sitä niin fundaa, koska siellä, periaatteessa siellä on joku fundakin taustalla ainakin olevinaan, mutta kun mä en ole siinä mikään ammattilainen, niin mm. sitten sillä teknisellä analyysillä pystyy vähän luovia sitä, että missä se olisi se pohja tai, mm. tai huippu. Mulla on tällä hetkellä siis niin kuin ammuttu haulikolva, kaiken näköisiin kryptoihin. Tota, mulla on siis ehkä, no ei enää varmaan viittä pinnaa ole sijoitusvarallisuudesta, kun ne on kaikki tullut alas, mutta mut siis sillä niin se muutama pinna siellä, Et mitä, jos, mitä jos... se on iso juttu, niin sit mä edes mukana, koska se, mikään ei harmita sen enempää, jos kaveri vieressä vetää hirveät tuotot ja sitten itse jää kaikista paitsi. FOMO, päällä, kyllä, Joo. se on näin. Mutta jakso nyt al alkaa lähestyä väimätöntä loppuaan ja kiitos Tuomas. Tämä oli siis ihan sika mielenkiintoinen opettavainen setti. Siis musta tuntuu, että Hyvä. niin kuin mun trade osaamisen tämän perusteella. Toivon mukaan joku tuo kamera toisellakin puolella oppi tästä jotain. Ihan, tässä vähän ihan niin kuin seilattiin vähän sillä ehkä ja lähdettiin rönsyilleen, mutta ehkä tästä jotain jää irti. Niin kuin mulle ja Kevinille haastava jakso varmaan just sen kannalta, että nyt me saatiin esittää niin kuin tyhmiä kysymyksiä, koska me oikeasti oltiin todella tyhmiä nyt tämän aiheen kanssa. Mut Kyllä. Nyt tänään tai tämän jälkeen paljon fiksumpina. Kyllä. Ja jos dikka sitten, niin muistakaa tykätä YouTubessa, tilata kanava ja antaa niitä tähtiä, koska se oikeasti jeesamet kasvaa ja saamaan lisää huippuvieraita. Voi mitä? Pitää antaa tähtiä ja tykätä. Joo, totta Joo. kai. Ja no niin, siis totta kuulittaa. kai, toi Nurnet Suomen tubekanava, totta kai. Meillä on siis Traders Club, siellä on viikoittain tulee, katsotaan teata ja Jukka laittaa hienoja graafeja ja, ja tota, slidea sinne. Niin. Kyllä, ottakaa haltuun sekin. Just näin. Ja seuratkaa, sua voi seuraa Twitterissä. Tuo Joo, on Joo mä oon Suomessa aina I am Tuomaa jos sen saa tuohon johonkin hienosti. Joo, ehdottomasti. <laughs> niin tota, Kande laittaa. En mä siis, mä en oo hirveän aktiivinen IGS enää. Twitteri saa silloin tällä jotain hassuttelemassa. Kyllä. Mut kiitos Tuomas ja kiitos kuuntelijoille ja katsojille ja mennään ensi kerralla. Se so, on moro. moro.